No niin, nyt on vihdoinkin aika ottaa tämä näin esiin. DDR3. Ai ai, disgusting. Upeeta, mahtavaa. Takuukin on kyllä mennyt, se on semmoista juttua vaan. Ei oo vaan ollut aikaa tarvesta oikein, mutta nyt kun tuossa varmaan lähiviikkoina se Windows 7 asentuu sinne, niin hypermeininkiä. Vittu viinaa, käsi tärisee. No niin, sun apinat irti. Mites tää toimii? Ei muista yhtään. Saatan, että olis saatanun aukee. No niin. Täällä sijaan tää vasaraa. Kiinni jo. Tää on niin perkele kiva paikka. Jes Kristuksen vittu. Ensimmäinen. Mitun vittu. Pannaanpas vähän lähemmäksi, niin näkyy. Eihän tästä muuta tuu hevon vittua. Vaikkaa tosta. Ai. Kun enää pois saa, mutta laittaminen tätä kuulelitaaksi, tää on ihan vittua. Siinä on niinku gigan kampa ja 2 gigan kampa DDR2. 533. Nyt tulee 4 gigaa 1600. Rupee rallattaa. Mä aloitasin tuonne helpompaa paikkaa. Windows 7 vähimmäisvaatimus 4 gigaa. Siinä pääsee niinku alkuun. Vittu kun toi markin taipuu. Kai se siellä on. No, kohta se näkyy. Lähteekö masiina käymään? Tulille! Vittu kun täällä on niitä johtoja. Syökseekö sieltä salamoita? Niinkin on käynyt. Se on tullut jo. Vau! Wow. Iso puhalin lähti pyöriin. Antaa sen nyt siinä olla. Jos sitä innostuis katselemaan. Kato vilkkuu, ei lähde käymään. Ehkä se on siellä huonosti. Saatana. Ei muuta kuin uudestaan. Eikö tämä nyt sitten toimiakas, saatana? Mulla on yhden muistin kanssa kans vähän vittu ongelmia. Pitääkö siellä saatana ykköspaikka? Vai joku muuta lähti täältä johto irti? Hetkinen. Ei kai, en tiedä. Mitä
mitä tästä tulee vielä käymään saatanan näiden kanssa. Rupee vituttaa. Ei kun tää tänne mahdu. Kato, se on niin saatana. Helvetin jämtti. Toi pitää taas vielä pittukoimusta ruuvimäisseliä painaa, saatana. Saatana, kela kolkot noin. Kaikki on saatana hukassa. Joo, ei tolla pysty painaa. Nyt tää on mun vittu. Mielenkiintoinen homma. Missä on ruuvimeisseli? Tulee saatana pitkä video taas. Täytyy ottaa otos kakkonen, saatana. No ei, ei tuonne pääse painaa. Se on tuossa yhteensä tasalla, tuonne ei sinne pääse. Ino ei viitsisi painaa, se limpsahtaa. Kynsi ei kestä siellä lohkeen. Pölyä on vähän tuolla väliin jo tullut, mutta ei tarpeeksi vielä. Siinä on sen verran iso kuuleri. Nuf nuf, miehen hyväksytty.